sekundanttina. Vuonna 1959 hän oli ehdokasturnauksessa Mihail Taolin avustajana, jossa ensimmäinen homma oli se, että Taol oli suoraan leikkauksessa tulossa, niin että kun tultiin Belgradin lentokentälle, niin hän joutui kantamaan Taolin kasseja. Se oli, ei Taol pystynyt itse kantamaan niitä. Mutta totta kai hän oli todellinen avustaja. Samoin Kuratsaossa sitten 62 hän oli koko Neuvostoliiton nelimiehisen joukkueen pääavustaja, oikeastaan joukkueen johtaja, jossain mielessä jokaisella oli nimittäin myöskin oma henkilökohtainen avustajansa. Toki, koska ei ne halunneet salaisuuksia ihan kaikille neuvostoliittolaisillekaan kertoa tietenkään. Niistä nyt ei kukaan tiedä, että miten se työjako siellä meni, ja tuskinpa siitä koskaan tullaan tietämään. Näistä asioista on hyvin paljon kaiken näköisiä huhuja sun muita liikkeellä. Ei kai nyt sitten niin hirveän paljon muuta tässä tulla mieleen, mitä me nyt silloin kuukausi sitten kirjoitin. Tosiaan niin näiden shakkihistoriallisten töittensä ansiosta niin muutamia 900-luvun, siis 1100 vuoden takaisia arabialaisia shakkitehtäviä on esimerkiksi minun tiedossani pelkästään Averbohin ansiosta. Hän on tonkinut niitä vanhoja käsikirjoituksia ja tutkinut, että paljonko näissä on järkeä, miten nämä silloiset muunnelmat pätevät nykyisiin, niin kuin nykyistä analyysitaitoa vastaan, ja totesi, että erittäin hyvin pätevät, että kyllä ne ymmärsivät hyvin paljon silloin. Silloinhan Daamian lähetin siirtosäännöt olivat vähän erilaiset, mikä tarkoittaa tietysti täysin erilaista loppupeliteoriaa niiden osalta, missä on. Torni ja ratsu olivat samanlaisia, mutta Daamian lähetti olivat erilaisia. Oikeastaan täysin eri nappuloita. Käsittääkseni paljon tämän enempää ei nyt ole mikään pakko hänestä tässä sanoa. Hänhän ehtii vielä tehdä vaikka mitä. Oliko hänelle Pariisi? Sitä en ole koskaan tullut edes ajatelleeksi. Okay. En tiedä. Naimisissa? Naimisissa kyllä, mutta en täytyy sanoa, että ei ole käynyt, ainakaan ei ole sellaista perillistä, joka olisi mitenkään Shakin kanssa tekemisissä, se on varma. Niin. Että aika monellahan on sellaisia, jotka on jollain tavalla Shakin kanssa tekemisissä, niin. Mutta sitten jää joksikin mestariehdokkaaksi tai joksikin tämmöiseksi. No, jospa sitten vaan suoraan aloitetaan pelistä. Tämä on sieltä Zürich Neuhausen ehdokasturnauksesta vuonna 1953 Valkeilla pelaa Max Öberg, vuosien 36-38 maailmanmestari, ja musta on siis Juri Averbach. Tässä kyseisessä turnauksessa yksi kaikkein suosituimmista avausmuunnelmista oli nimtsa-intialaisen, sanotaankin päämuunnelmaksi tätä edelleenkin täytyy kutsua. Vuosikymmenestä toiseen niin tämä on säilyttänyt suosionsa. Sanotaanko nyt tämä asema. Nyt musta voi siirtää tässä kaiken näköistä. Kun minun kirjoituksessani Portishista oli tässä Suomen Shakissa, tässä juuri taannoin, niin siteerasin siinä Kasparovia, että tämä asema on samanlainen kuin espanjalaisen tärkeimmät asemat ja kuningasintalaisen tärkeimmät asemat, että yhtä rikas sisällöltään. Kaiken näköisiä mahdollisia asioita voi tapahtua. Se tuntuu ehkä sikäli vähän yllättävältä, että kun tässä on nyt tämä valtava keskustajännite, niin
se niin kuin odottaisi laukeavan tavalla tai toisella heti, ja se, sen takia ei olisi yhtä paljon mahdollisuuksia kuin näissä kahdessa muussa mainitsussa ne avauksessa. Sisillä on sitten tietysti täysin erikseen, koska sisillä voi johtaa niin, kuin niin täysin erilaisiin asematyyppeihin, että oikeastaan on väärin sanoa, että sisillä olisi edes yksi avaus, se on monta avausta. Johti vaan mieleen. No, se varsinainen vanha päämunnelma alkaa silloin RAX-C6, joka siis tässäkin pelissä tuli, jonka Averrock pelasi, mutta tässä on valtavasti vaihtoehtoja RAX-D7, vaihto ja RAX-D7, B6 hefti, kaiken näköistä. RAX-C6 on se varsinainen päämunnelma. A3 jälkeen lähtiä viisi on mahdollinen, mutta vaihto on ylivoimaisesti yleisin. Ja nyt Averrock pelasi B6. Yleisin pelitapa on vaihtaa täällä ja pelata daami C7. Ajatuksena sitten pelata E5. Ja toinen melkein yhtä yleinen on pelata suoraan daami C7. Tämä nyt ilmeisesti tämä suoraan daami C7. Tässä on tiettyjä eroja. Luonnollisesti näiden välillä, nimenomaan tämä daami C7 suoraan, ilman vaihtoa, niin tämä kai kulkee nyt nimenomaan Hassinin muunnelman nimellä. Se on nyt vähän mielivaltaista sanoa, koska tätä nyt on pelon hyvin monet muut. Se taisi olla Ligoris yhdessä kirjassa, joka sanoo, että tämä on nyt sitten Hassinin muunnelma. Niin, kuten tuossa aikaisemmin mainitsin, niin Abraham Hassin oli siis 98-vuotias kuollessaan. Stalingradin veteraani menetti siellä molemmat jalkansa. Pelasi monia kertoja Neuvostoliiton mestaruusturnauksen finaalissa. Saavuttamatta mitään kovin suurta menestystä, en usko, että kertaakaan sai 50%, mutta kuitenkin siis kova pelaaja. No, tässä pelissä tuli B6 ja tätä pelattiin tässä Zürichin erikoisturnauksessa useampikin peli. Se ideana on nyt plussa ikään kuin uhkaa lähtiä A6, koska vaihtamalla tämän lähetin pois. Se on mustalle strategisesti hyvä asia. Se on selvästi parempi lähetti kuin tämä C1 lähetti valtialla. Ja kun valtia sen torjuu vaihtamalla nämä sotilaat, kuten tässäkin pelissä tapahtui, niin nyt tullaan periaatteessa hyvin samanlaiseen asemaan kuin oli esimerkiksi kuulussa pelissä Botvinnik-Capablanca avaroturnaus Hollannissa 1938, mutta siinä on se valtava ero, että ratsu oli E2 eikä F3, ja tämä on valtialle suuri, paljon parempi, että se on E2, koska valtian pitkän tähtäimen idea on pelata E4, niin kun ratsu on E2, niin hän voi palata ratsun G3, hän voi palata F3, torni usein tulee A2 kautta E2, kaikki tukemaan E4-siirtoa. Lähetti B2 niin, että sitten kun E4 lopuksi tulee, niin toi on tukevasti suojattu. Mutta kun valkoinen vastaa F3, niin tällainen asia ei ole ollenkaan mahdollista, se E4 valmistuminen vaatii valtavan paljon enemmän aikaa, ja siitä syystä tässä ei yleensä ole siihen, tai pääsääntöisesti ei ole siihen enemmän tuolla tavalla pyrittykään. Tässä on pelattu sitten A4 hajatuksen tuolla lähetti A3. Selvästi parhaaksi on todettu ratsu E5, ja oikeastaan tämä ratsu E5 takia tämä musta B6 on jäänyt kokonaan pois käytöstä. Tässä samassa Zürichin turnauksessa peli Taimanov Petrosin jatkoi daami C7 vaihto ja F3. Ja nyt sitten vaan jälkikäteen todettiin, että tämä on nyt niin paha. Sitä on mahdoton mitenkään niin sanotusti loogisesti perusteltu, vaan todettiin, että tämä toimii hirveän hyvin valkeille. Valkoinen pelaa seuraavaksi daami E1, mahdollisesti torni A2 ja siihen ei tulee sitten läpi. Mitään loogista perustetta tälle ei ole.
Totta kai musta sen pystyy pitkäaikaiseen eniä estämään, se voi pistää tuohon sitä vastaan paljon, mutta sitten valkeilla on sellaisikin, että daami tulee E1 kautta H4, ja sitten pelaa yhtäkkiä G4, ja sitten torni A8 tulee G2, vaikka ei tällaista. Ja sitten valkeilla on kaikki täällä hirveän hyvin suojattuja. Eikö musta voi C-linjalla saa mitään? Sitä on melkein pakko yrittää, mutta siinä on just se, että tuo ratsojen vaihto ilmeisesti, tai on huomattu, että se nimenomaan vähentää niitä musta mahdollisuuksia. Musta ratso nimittäin voi hypätä A5 katsoen näitä kahta ruutua. Tämä ehkä hiukan paradoksaalisesti, no se on liian vahva sana, niin tuo ratsojen vaihto auttaa valkeita tässä tapauksessa. Nythän tähän E4 pelaaminen se loppujen lopuksi tähtää kuningashyökkäyksen E5 ja sitten yritetään jollain tuolta. Silloin olisi mukavaa, että olisi vielä ratsu, mutta tämä... Niin, mutta, eli siis jos musta olisi pelannut sen daamin sen 7 aikaisemmin, niin sehän olisi estänyt... Kyllä, kyllä. Kokonaan. Silloin menee täysin eri muunnelmiin. Silloin menee täysin eri muunnelmiin. Mutta siis joo. Vaikuttaa se, että se on... No sen takia siihen daamin sen 7 on mentykin. Joo, joo. Aivan. Ja, onko tämä edelleen relevantti muunnelma? Pelaako ne niin kuin ratsu E2 sitten enemmän vai mitä se on? Kyllä tämä on edelleen täysin relevantti muunnelma, nimittäin kun tämä B6 ja nyt nämä sotilaat on siis vielä täällä, on todettu tämän ratsujen 5 takia vähän huonoksi, niin se vaan, eihän se tarkoita mitään muuta, että sitten on pitänyt niihin daamiseen 7 vastaan keksiä muita muunnelmia, ja niitä on sitten loputtomasti. Tässä on tietysti nyt tärkeää huomata se, että tämä on hyvä valkeelle, mikä ei ole tietenkään mitenkään itsestään selvää heti. Ei ole todellakaan. Koska F6 potkastaa. Joo, mutta tämä nyt on todettu, että tämä on hyvä valkeelle. Ja itse asiassa tätä ei ole vuosikymmeneen kukaan vakavasti otettava pelaaja halunnut mustilla kokeilla. Menee ratsu G4 tai D7, niin tulee F4. Mutta se menee nyt liian pitkälle mennä siihen. Niin tuleeko se daami C2 sitten? No siinä on daami C2 C4 ja sitten tuosta tulee yllättävän heikko helposti. Se torri tulee A-kanta D2, lähetti voi kiertää F3 kun F4 ja pelottu kaikki tällaista näin. No. Mutta tämä menisi liian pitkälle, just, että rupesi katsomaan. Että siinä menisi helposti taas puoli tuntia, että katsoisi edes alkea tässä. No,